Terve, täällä STS YKK. Joo. Ja tänään meillä tulee olemaan kivulias haaste nimittäin. Tapasko! Okei, joo. Me avataan tää eka tehdä sitä hajutesti. Mä aloitan. Kertaa 5 kautta mikä? 5 kautta 5. Mun ilma oli hieno. Joo, sä saat haistaa. Okei, me venataan vielä hetki ja tehdään meidän rukoukset täällä. Sit nähdään. Joo. Ja nyt se lähtee. Jos me saadaan ehkä joku 10-15 tilaa ja tulee enemmän kipua. Meillä on maito. Ja todistus, että täällä on... Joo, älä nyt maitoa vialta. No niin. Joku tää mä en viitti, jos mä tiputan. Noniin, 3. Mä aukasen tää ihan valmiiksi. Mä heti syöksyn sinne. 3, 2, 1. Ruupalaa. Mä kuvan täältä. Mä oksensin tästä. Kyllä meni vähän ohi mutta on oksennus. Tästä taisi mennä kieliin. Onko se maito tähän? Mä en saanut yhtään maitoa. Helpottaa. Tää on varmaan mun pahin. Täällä on oksennella. Tää on herkempi tulisesta. Oksensi. Joo. Ja tuli S-Boys YKK. Ei jotenkaan. Tai no ei S-Boys. Se on meidän se on STS YKK. Joo, me sekoitetaan se. Sori siitä. Meitä voi myös kutsua S-Boys, koska me... Sanokaa, olisiko parempi S-Boys vai STS YKK? Joo. Jatkaa, tykätkää ja... Kommentakaa. Moi! Moro.